Tänään tuli tehtyä tämmösiä hajupönttöjä, supikoira, kyttäysjahtia tai metsästyksiä. Ja tarkoitus näillä siis on korvata tommonen haaska, eli kaikkelle sitä haaskaa ei oikein pysty perustamaan, niin jos näillä pystyisi ajamaan saman asian, eli putki ämpärissä muutamalla popparilla kiinni, sitten tuolla on semmonen avarrettu tuota putkea, mikä on tuolla ämpärin sisällä, niin että kun tuolta päästä tiputtelee sitten sinne sitä herkkua, niin se sitten mukavasti lopsahtelee sinne pohjalle. Sitten tuossa päässä on reikiä. Nyt mä vähän jouduin oikaiseen, mulla ei ollut riittävän jämäkkää semmoista verkkoa, eli ettei kärpäsiä mene sinne, niin tää on nyt vedetty tämmöstä ohkaista verkkoa tuohon pintaan vaan teipillä kiinni. Mitä mä katsoin interwebsistä, niin niissä oli sisäpuolella toi verkko. Ja tämähän saattaa olla, jos se supiikin tätä vasten, kun se haistelee, niin kiipeilee, niin tää voi olla, tätä ei kauan tässä pysy, mutta nyt se on sellainen tällä kertaa. Ja sitten vähän tivistystä, vähän liimamassaa tuonne. Ja ne pitäisi sitten haavata maahan. Nuo on ihan tavallisia ämpäreitä, että tietenkin se mitä jäykempi ämpäri, niin varmaan se paremmin se kestää siellä sitten, varsinkin jos on routaa tai muuta. Mutta mä nyt kokeilen näillä ja sitten ne haudataan silleen, että tuo kansi on niinku selkeästi siellä alla. Ja varmaankin tuon pitäisi nyt estää vähän sitä kaivamista, kun se haju tulee niinku tuolta vähän ylempään, että se ei alkaa se elukka kaivaa. Että kyllähän sitten jos se tuo ämpärin kaivaa esille, niin se on entinen sitten, tuo ämpäri. Mutta tuommoisia kokeillaan nyt. Katsotaan, jos sitä asennusta sitten joskus.